taas. Tällä kertaa ajattelin aluksi puhua mieliaiheestani, eli meidän kaikkien mieliaiheesta, eli omasta itsestäni. Sitten käyn läpi vähän kehysriihen asioita. Ja lopuksi palaan jälleen rakkaan kilpailijamme, eli vihreän puolueen pari. Maa on saamassa uuden kokoomuslaisen oikeusministerin. Kiitän kaikkia niitä tuttuja ja tuntemattomia, jotka ovat kannustaneet minua ryhtymään tähän toimeen. Tilanne on kuitenkin se, että terveysmurheeni, eli krooninen migreeni, jota sairastan, on siinä määrin verottanut toimintakykyäni, toimintakapasiteettiani, että tällä päällä ei ole mahdollista ryhtyä valtioneuvoston jäseneksi, tai ainakaan se ei olisi järkevää. Viime päivinä on uutisoitu paljon kehysriihen tuloksista. Itse haluan todeta vain sen, että riihi oli kokoomukselle aikamoinen menestys. Aikaisemmin hallitus oli päättänyt, että koulutuksesta ei enää leikata, niin nyt tehtiin jo selvä käänne. Eli panostettiin lisää koulutukseen, tieteeseen, tutkimukseen. Ensinnäkin se, että yritystuista ei sittenkään pystytty leikkaamaan mitään, vaikka yleisellä tasolla kaikki kannattavat yritystuista säästämistä. Puheenjohtaja Timo Soini on luonut käsitteen takiaispuolue. Pitäisikö nyt luoda käsite tukiaispuolue? Eli hallituskumppaninamme on puolue, joka on tottunut ilmeisesti siihen, että mitään bisnestä ei tehdä ilman, että siihen saadaan tukiaisia, ja näin ollen yritystukienkin leikkaaminen on äärettömän vaikeaa. Toinen asia, jota voi pitää pettymyksenä, oli asumistuki. Me maksamme vajaa 2 miljardia asumistukea vuosittain, minkä lisäksi vielä toimeentulotuesta huomattavilla summilla korvataan asumismenoja. Tässä ei ole mitään järkeä, ja asumistukea olisi pitänyt pystyä enemmän leikkaamaan, koska me tiedämme, että asumistuki vuotaa ennen kaikkea vuokraantajayhtiöiden taskuun, jotka, kuten julkisuudessa on kerrottu, tekevät erinomaista bisnestä. Ja lopuksi vihreät. Ville Niinistö, Vihreän liiton puheenjohtaja, twiittasi Twitterissä 16. maaliskuuta seuraavaa sanatarkasti. Sitaatti. Hallitus aikoo kehysriihessä leikata 25 miljoonaa euroa lisää varhaiskasvatuksesta. Se ei vain sano ennen vaaleja miten. Kiemurtelua. Minä sanon valehtelua. Hallitus ei aikonut leikata eikä leikannut kehysriihessä varhaiskasvatuksesta 25 miljoonaa euroa eikä senttiäkään, vaan päinvastoin edellä kuvatulla tavalla laittoi lisää rahaa varhaiskasvatuksen hyväksi yli 100 miljoonaa vuositasolla. Ville Niinistö, onko nämä niitä kuuluisia valeuutisia vai onko nämä niitä vaihtoehtoisia faktoja? Vihreät taas ovat sanoneet, että tämä on jotain hirveätä markkinallistamista ja yksityistämistä, että tällaista valinnanvapautta he ainakin vastustavat. No, katsotaan, mitä vihreiden apulaispormestariksi ehdotettu Sanna Vesikansa, onnittelut Sanna, sanoi tästä valinnanvapaudesta Helsingin Sanomissa tänään torstaina. Sitaatti. Tärkein asia on alkaa nyt panostaa meidän palveluihin niin, että ne ovat kunnossa. Jos valinnanvapaus tulee, haluan, että Helsingissä on niin hyvät palvelut, että ne voivat kilpailla tasaväkisesti yritysten kanssa. Sitaatti kiinni. Eli vihreä apulaispormestari sanoo, että meidän pitää parantaa meidän omia, siis julkisektorin omia terveyspalveluita, jotta ne voivat, jos valinnanvapaus tulee, kilpailla tasaväkisesti yritysten tarjoamien palvelujen kanssa. Tarvitaanko parempaa todistetta siitä, että valinnanvapaus, potilaan oikeus valita, johtaa siihen, että kaikki tahot tämän kilpailun vuoksi joutuvat panostamaan entistä enemmän asiakaslähtöisyyteen, parempiin palveluihin, parempiin palveluiden laatuihin. Näillä sanoilla kaikille oikein hyvää vappua. Moi!